Oikein hyvää iltaa. Huuhkajien lentomatka tärkeään otteluun Euroopan laidalle on ollut pitkä. Tässä urheiluruudun pääaiheet. Beatähti Luka Doncic turhautui ottelun lopussa. 26 pistettä tehnyt Doncic sai suihkukomennuksen kahdella teknisellä virheellä. Kanada voitti ottelun pistein 189 ja saa vastaansa välierissä Serbian. Kanadalais-suomalaisen Gordon Herbertin valmentama Saksa kaatoi puolestaan Latvian kahdella pisteellä. Se kohtaa välierissä lajin mahtimaan Yhdysvallat.